Moi, me jatketaan nyt taas täällä meidän YouTube-selviytymistä Hullu Yö eli 2000 kanssa. Eli viime jaksossa jätin tänne mainaa ja ollaan löydetty vähän kaikenlaista kamaa, mutta timanttia ei olla kyllä löydetty vielä yhtäkään. Kohta pitäisi kaivaa tonne peruskallioon asti löytääkseen sitä, mutta tuskin sitä sieltäkään löytyy hirveästi. Anteeksi, mun pikkusisko möly... Anteeksi, mun pikkusisko mölyä tuossa taustalla. Se on ihan verraton kyllä. Älkää siitä välittäkö. Ja tää mikki vaan, tai tää mikrofoni tekee mun äänestä tällä vähän oudomman. Tää on ihan uusi, niin... Katsotaas, uusi luola. Iso. Mutta on vähän ahdesta. No kaikkialla soraa niinkö. Katsotaan lisää rautaa. Hei, kuka... Hitsi mä pelästyin, että tosta meni joku hitsin lentävä sika. Joo, mä käytän oota mä kurkkaan jatkuisko se. Ei se jatku minnekään. Mennään takas. Joo, hei, mennään takas ylös ja lähdetään sitten kaivaan peruskallioon, kun meillä on ruokaa ja muuta. Alkaa nälät vähän kulua. Hei, mä löysin smaragdia. Jep, hei, smaragdi. Jep, sä saat niistä 2. Harmi kun tässä ei Hei, hiljempaa siellä! Hetkinen. Oho, täällä on creeperi. Anteeksi, mulla oli taas pieniä teknisiä häiriöitä. Creeperi räjähti. No niin, mun pikkuvelit alkoi taas vähän kiusaa mun pikkusiskoa, joka sitten alkoi taas huutaa ja... Täällä löytyi rautaa. Okei, hei. Lähdetään hakemaan ruokaa ja sitten tullaan uusiksi kaivaan perä. Joo, mulla on 38, mutta kotona on vielä sitten 21. Tässä räjähti creeperi, niin oli pikkusia... Ottakaa hetki, taas tuli pieniä häiriöitä. Anteeksi, pikkuveli on ärsyttävä, kuten varmaan jos... Kiitos. Annako mun kamat nyt? Hyvä, että otitko sä niistä mitään? Ota hetki, älä mene vie siellä lisää. Sara! Älä viitti kiljua! Mikä noita mun pikkuveliä ja siskoja vaivaa, kun kaikki kiljuu tossa koko ajan. Täällä on taas zombeja näemmä. Tai kuulemma. Hei, täällä on joku sivuluola vielä. Täällä me ei olla käyty. Joo, mutta älä lyö mua silti. Mulla oli 20 XPtä. Hei! Täällä on... Joo, täällä on hämähäkki. Nolla. Hei hetkinen, mikä täällä... Kiitti Juho. Sori, mä löin sua, kun mä... Teleporttaa mun luokse äkkiä. Noniin. Siellä on sun kamat. Saiko sä ne? Oot sä? Eiku et oo. Ei lisää emeraldia. Tuolla sun takanas. Mä näin. Miksi sulla on vaan 1? Eiku niin joo. Ota sä täällä. Sä säilyt smaragdit. Joo, täällä alkaa tulla vähän tiukat paikat, mutta nyt ei ainakaan ole ruuasta haittaa, kun saatiin vaan tavettiin toisemme. Tai ei. Joo. Mulla on vasta 44. Hei, täällä näkyy valo. Saas mä ottaa nää raudat nyt täältä?
Siellä on varmaan laava. Moppe. Aika kiva laava. Varkaa creeper! No se... Oota. Mene sä ylös, mä teleporttaan sun luokse sitten. Juho. Mä yritän etsiä sillä välin Timua täältä. Mulla on yksi täki mukulakiveä. Älä nyt please zombi tule tappamaan. Mulla on 3 elkkua. Eikä ruoasta on näin tietoakaan. Joo. Mätää lihaa. Onhan särkeä ruokaa. No ja, toivottavasti ei törmätä mihinkään enää täällä. No itse asiassa zombis työrisee täällä ja niin pelottavasti kuin pystyy. Missä mä oon? Missä sä oot? Hetken. Mä näen tuo valoa. Mä näen soihdu. Mä löysin... Hyvä. Hyvä. Joo, meillä on sitten kyllä Juho aika riittävästi. Hei, mä oon sun päälläs. Moi. Tai mun alla ja sun päälläs, mutta... Täällä ei oo mitään. Löytyykö sieltä Juho mitään? Yritetään nyt... Hui! Mikä? Onko se ihan varma nyt? Niin, täälläkin. Me saatettiin tulla täältäkin. Täällä on soihtuja. Täällä on soihtuja. Joo. Täällä on niitä sieniä. Tää on umpikuja. Niin. Niin joo. Onko sieltä zombi vai? 2. Saiko sä ne tapettua? Mitä hitsiä täällä on? Niin, sori Juho, mutta kun... No haittaako sua, kun mä kutsun sua nimeltä tässä nyt? Joo, ei sitä. Olen kutsunut monia tässä. Tuolla on skele! Annako mun kamat? Mulla oli 47 rautaa. Annako mun kamat? 47 rautaa, kiitos. Ja mun miakka ehkä. Odotas. Täällä on lisää zombeja, Juho. Mee! Ei mennä kattoon silti. Ei mennä kattoon. Hui, nyt siellä sitten ukkostaa sitten siellä. Annako mun 47 rautaa? On. No kiva. 13 ja äsken sulla oli sitäkin. No ne sitten varmaan tippu sinne laavaa hitto. Mee, Juho, mee. Eikö? Hei, oisko täällä on mukulakiveä, niin... Juho, älä jää sinne. No kun se on just sitä, mitä noobit tekee. Hei Juho! Mä tapan itteni, niin teleporttaa mun luokse sitten. Tapa mut, Juho! Tapa mut! Ota mun kamat! Juho, ota mun kamat! Mä teleporttaan sut. Onks sä valmis? Noniin! Anna kun mulla oli rautaa 47. Mä menetin sitten kaiken. Ei nytten! Niin, siis sulla.
No hyvä. Sitten, kun annat. Hei, ota sieltä... Oota hetki, oottakaa hetki. Pikkusisko huutaa. Eero tulee tohon vaatiin, että päästä mut. Missä mä en muistanutkaan, Juho, sulla pitäisi olla sieniä. Annako mulle pikkasen rautaa, mulla on vaan 18. Kiitti. No niin. Tekisikö näistä rauta-armoria? Mä teen niistä kaiken muun paitsi tuon kypärä. Joo. Ite oot mätä. Jaa, Sori, mä luulin kato, että... Hetkinen, mulla ei oo niinku kiveäkään yhtään. Voitko antaa mulle pikkasen kiveä, niin mä teen muutaman miakan. Itse kun mä menetin ne kaikki kamat nyt siinä. Hei Juho, onko sulla yhtään kiveä? Mä tuun ite mainaa. Ei kun mä mainaan tästä nää. Murraa. Joo, me vaan. Mitä? Ei tuu, se on joku valhe. Itse kun täällä ukkostaa. Mä menen jahtaa mobeja. Se on... Jee. Ui, mikä siellä räjähti? Kiva. Tai siis ei silleen kiva, mutta... Wow, mä löysin... Salama iski ihan tuohon talon viereen. Mä tiedän, Juho. Mä sanon tätä Oota hetki, Juho, mulla on... Hei, me voidaan tehdä tästä jaksosta kai pikkasen pitempi. Ai, täällä alhaalla. Mä tulin tänne, kun mä ekan kerran... Täältä mä tulin, kun mä rakensin mun talo. Juu. Joo. Mä ajattelin kyllä jossain jaksossa rakentaa... Hei, varas sun takanas! Joo, sun takanas. Mä ajattelin joskus rakentaa meren alla sen tukikohdan. Mä rakennan kyllä. Mä teen tikkaat. Ennen kuin sinne kuolee vai? Ehti hukkua 100 kertaa ennen kuin kuolee. Hetkinen, mitä nyt tapahtuu? No joo, mutta No joo, mä ajattelin kyllä itse asiassa voisin mä tehdä merenalaisen tukikohdan tai sitten satteen pilvilinna. Vesiputousta pitkin, mutta se on vähän hidasta tosiaan. Jos tehdään vaan sellainen hieno talo. Täällä on Creeper-laakso, ootko ikinä käynyt kattoo? Tuppa tänne, näetkö mua täällä ylhäällä vuorilla? Häh? Joo, mä menen tänne alas. Täällä... Hetkinen. No niin, taas pikkuveli tuli vaatiin. Päästä mup, tai äiti on vihane. Se vaatii koko ajan, se uhkailee koko ajan jollain. Itse on zombeja. Mulla oli kerran aikamoinen väijytys. Endermani, 2 creeperia, 2 luurankoa ja 2